Tytöillä on vaan kilon painoinen pallo, Nikola 2. The meaning is to do some overweight shot throws with, how was it, the 3 different techniques. Ihan aluksi niin ihan vaan katon näitä urheilijoita, onko tullut venytettyä. Se lapa kääntyy. This tries to check about the mobility of the athletes. Just to check. Very good. This is called in Finnish lapa kääntö. What's this in English? No. Over. Harjoituskaudellakin pitäisi pitää, kun heittoharjoitusta ruvetaan tekemään, niin tytöillä vähintään alle puoli metriä olla tämä. It should be in girls should have under 50 centimeters all the training period. Ja kilpailukaudella mielellään 35 ja alle. And even in this ball with the competitions, it's important to take care of your flexibility. Ja miehellä harjoituskaudella niin alle 60 senttiä. Male with and on training period about 60 centimeters. Ja kilpailukaudella alle puolen metriä. Any competitions is under 50 centimeters. Koska jos ei ole täällä liikkuvuus kunnossa, niin miten ihmeessä sinä voit harjoitella tekniikkaa, koska sinä et pysty tekemään oikein heittoa. Without enough mobility, you are not able to practice technique correctly. Eli tulkaa, että tytöt ottaa vaikka yhden paikan. Mikko ottaa yhden jo tuossa niin. Elikkä paikaltaan heitto tuohon seinään. Otetaan silleen vähän poikittain ensin näytöt mitä tässä niinku haetaan. Että kunnon asento, elikkä heittoasento. Correct position, throwing position. Joo. Elikkä tässä niinku vielä niinku, mitä tekisin muutoksia, niin tää pitää olla kuitenkin aika rentona. Shoulders relaxed. Rentona. Paino enempi tälle oikealle jalalle. More stance on the low back. Joo. Ja muuten asento ihan hyvä. Katse on aina niinku eteenpäin. Ja siitä kun lähdet niinku liikkumaan, niin tuolla oikealla jalalla pitäisi olla päkiälä ensinnäkin, eli kantapää irti. Work with the right leg so that ja sillä lähdet niinku työntämään sitä polvea niinku eteenpäin. And push the knee forward. Ja samalla niinku ylävartalo pikkuhiljaa menee sinne heittoon kohti. Noin. Hyvä. Ja sitten toinen liike on jalat rinnakkain. Tässä haetaan niinku tietysti tätä vartalon kaarta vähän niinku enemmän. The other technique is that you use to put the feet parallel. Eli pyritään siihen niin loppuvetoon kiinnittämään, eli olkapään, rintalihaksia ja vatsalihaksia toimintaa. Trying to reach the right arc for the whole body of the throw. Ja näin niin kun huomaatte, niin kehäitte, niin jos katsotaan niin käsivarsia, en tiedä minulla, mutta enää käsivarsia olekaan, mutta yleensä millä heitetään, niin se on paljon paksumpi. If you look at the forearms of the throwers, normally the forearm on which we do the throwing is much thicker than the other one. Joo, ja sen takia niin kuin tässä peruskutukaudella niin olisi hyvä tehdä myöskin sillä toisella kädellä, väärällä kädellä heittoja nyt. It's good to do throwing in the basic training period also with the weaker hand, just to balance the things. No niin, voidaan ruveta heittämään siitä. Then we do some throwing. Janette näyttää vaikka ensin mallia paikaltaan heitosta. Tuossa sitten yksi huomio on myöskin, että ei jalat ole peräkkäin tälleen, vaan hyvä asento. Pystyy tekemään jaloille. It's important to have the enough weight in your stance that legs are not in a row, so that you can be able to open the hip forward.
bad. Yleensä tuossa niinku tulee aina mietitty, että mitenkä tuo vapaa käsi tai niinku liikkuu. What about the movement pattern of the free hand? Koska on hyvin tärkeää, niin molemmat kädet on niin kuitenkin yhteydessä toisiinsa. There's a connection between both hands. Jos tämä käsi on ylhäällä, niin todennäköisesti tämäkin laskee. The other hand goes up, the other hand goes down. Ja päinvastoin. And the vice versa. Ja sitten se liike, että jos se lähtee niin kuin liiaksi menemään se liike vapaalla kädellä tuonne vasemmalle. If you open too much to the left, the free hand, koko vartalo lähtee pyörimään helposti. It starts to rotate. Se pitää se liikkeet tulla hetken aikaa tuonne vasemmalle, jonka jälkeen se lähtee tuonne alaspäin. Se sulkee tämän kylen. First to the side and then down. First to the side and then down. No niin, seuraava. Tärkeitä kohtia tässä, että kyynärpää liikkuu riittävän ylhäältä, ettei se lähde tämä kyynärpääveto tuosta, vaan se lähtee tuonne ylös. The key point is that the elbow is moving high enough. Hyvä. Yleensä varmaan Suomessa on tehty viimeiset vuodet nuo sarjat, niin varmaan 10 tehty. Normally in Finland you used to do 10 repetitions in one set. Joo. 10 to 20 reps in one set is Tero. Mutta sitten kun heitetään väärällä kädellä, niin sillä voi heittää vaikka 30 sarjaa. With the weaker hand we can do some extra, so about 30 reps. Okei, toinen liike on sitten niinku jalat rinnakkain. Nämä on hyvin niinku yksinkertaisia, mutta ei kehitys tarvitse monimutkaiseksi tehdä tätä hommaa. The next is the parallel legs. Very simple, but we like to keep it simple. Tässä pitää vaan huomioida se, että kädellä ei lähde liian aikaisin. Delaying the hand. Joo. Se rytmi on sopiva. And the rhythm is appropriate. Ja tää on vähän niin kuin lentopallon iskulyönti. It's like a volleyball hitting the volleyball. Strike in the volleyball. 10 ja sitten voit heittää sillä vasemmalla kädellä myös. Vasen käsi on paska. Then okay, free hands, left hand it's broken. Hyvä. No niin, katsotaan teille. Ihan hienosti sujuu. Et pääpointit tässä niinku paikaltaan heitossa on minun mielestä seuraavat. Eli tämä asento, riittävästi paino jalalla. Key points, the balance, most of the weight should be on the rear leg. Kädet ylhäällä ja rentona. Hands up and relaxed. Ja sitten kun lähdetään vetämään, tai niinku lähdetään heittämään, niin tämä oikea jalka tekee hyvin pienen liikkeen vaan. Just a slight movement with the right leg. Huomatkaa mikä tässä on jo aika paljon voimaa, ainakin joskus oli. There was a time when there was a big tension, now there's a bit less tension. Ja sitten lähtee purkamaan tuolta kautta. And then it goes forward.
tehdään sama homma, niin pitäisi osata tehdä myös pienestä liikkeestä. Heitetään 3 askeleella sama. In the same movement, we agree Heitetään vaikka tuon. increase small in run. Katsotaan, pystyykö tekemään sama. Joo. Pari askelta ja heitto. Hyvä, käykää hakemassa. Se niinku no pari heittoa, niin vähän enemmän tulee sitä vauhtia, koska kävelystä tehtynä, niin ei sitä oikein. Mut sit monesti tuossa niinku huomaa sen, että tällä kädellä haetaan kiertoa, haetaan vartalokiertoa. Käsi on täällä. Sometimes you can see that someone seeking a rotation with the hand too much. Ja silloin jännittyy ylävartalo myöskin. So you can get your upper body tensed if you do inward rotation too much. Ja sitten kun lähdet heittämään, niin se käsi tekee automaattisesti pienen tämmöisen liikkeen. And it follows that it starts to rotate too far. Monesti sitten saattaa olla sen välineen hallinnan kanssa hyvin paljon. Se lähtee sitten may cause some difficulties to control the javelin. Itse ainakin siitä vaikka yritän kiertoa saanut vartalolle, niin en kuitenkaan kättä kierrä kuitenkaan. Even though I tried to use the rotation, but I tried to avoid that. Joo, koska se ei vaikuta vetomatkaan millään lailla. It doesn't affect in any way about the distance of the delivery. Myöskin hyvin tärkeä on ainakin itse tämä vartalon niin tasapaino jalkoihin näin. Ei tälle. It's important to have the good balance so that you have a stance balance center of mass between the stance. Tää pitää olla niin pystysuorassa. A drunk in upward position. Joo. Koska jos tule Mikko vaikka tähän. Tasapaino on hyvin tärkeää. Et heittoa asentoon, niin kokeilen, että onko se on niinku tasapaino hyvä. Ei oikein. Se pitää niinku hakea semmonen, että sitä voi niinku toinen vähän työntää, koska siihen pitää pyrkiä. Jos on kiertoa paljon, tämmöistä ylimääräistä, niin ei tarvitse pikkusen tönäistä. Niin. Yeah. If it's a bad balance is not good, you miss the balance when someone is trying to push you. Ja samalla saa niinku sitten maasta tavallaan voimaa siihen heittoon. You get a good feeling from the ground. Voit heittää. Pauste. Kuten huomaatte, niin vauhtia on niin vähän, että herkästi jää sitten niin heiton jälkeen jää niin tämmöisen takaa. Easily when there's not speed forward, it means that you after the release you are in backward position. Sen takia niin vauhtia pitäisi olla sen verran, että pääset sen tukijalan tukipisteen yli. Yeah. Ottaa ainakin vähintään yksi askel. There should be so much speed in the throwing moment that you could get over that breaking leg. Başımız ayaklaymasın çalışıyor. Joo. Tässä tämä on minun mielestä niinku suurin virhe, jolla saa tukijalan
semmoiseksi, että se pidää. This is one of the biggest mistakes you can lose the support. Eli hypyn aikana, lähdetään hypyn aikana, käännetään tää lantio eteenpäin. During the crossover step, you turn your hip forward. Ei pidä. It does mean that you don't have the braking force. Se pitää tulla aina tämä kylki edellä, silloin tämä lantio tavallaan lukittuu. Always with the free hip facing forward. Ja se kestää. And you get a good stance. Tää on näitä pohjoiskarjalaisen, no enpä kerran. This is a saying in non-Karelia, where that comes from. Tää on hyvin selkeä, että Janetella niin just heiton aikana, eli hypyn aikana hänen lantio kääntyi eteenpäin. So she has a problem that when press over straight, he turns his hip Pystyykö forward. hän nyt korjaamaan seuraavalla heitolla? Pystyy. Ei se kun muuttaa se. Pidät sen loppuun asti. Now we're putting some pressure for her. Let's see what happens. Parempi. Better? Hyvä. Tämmöiset niinku kehon niinku, sanotaan niinku pienillä muutoksilla niin saa sitä heitosta tehokkaan ja myöskin niinku laajemman. Tässä viitattu. Changes you have to do to make the things go correct are not so big. The small changes in the positions make the throwing movement much more efficient. Ja koska heitto tapahtuu niin lyhyessä ajassa, jos siinä yritetään muuttaa kauheasti kehon niin tämmöisiä painopisteitä ja muita, niin because the throwing movement is so quick, you can't do anything under the. Heiton aikana ei pysty ajattelemaan. You can't process anything under while you're throwing. Mikolla on vahva käsiheitto ja hyvä liikkuva ylävartalo. Mikko has a strong hand and has a good mobility in the shoulder. Ylipainoisella heitolla lähinnä haetaan tietysti vähän heittovoimaa niille heittolihaksille. What we seeking for the using overhead weights. Mutta myös heittoon rytmiä. We try to increase the strength for the throwing muscles, but also the rhythm for throwing. Koska mitä painavampi väline, sen hitaampi on suoritus. Ja silloin kun teet sillä painavammalla välineellä oikein, niin siitä voi pikkuhiljaa siirtyä. So the heavier the implement you have, the heavier implement have always some effect on the rhythm of the throwing. Seuraava. Se on aina näissä, kun tehdään tämmöisiä osaharjoitteita, niin tuo vauhti on monesti semmoinen, että se ei oikein palvele sitä heittoa. Aina pitäisi se rytmi olla semmoinen, että se on kiihtyvä loppuun asti. Often when you do this, what are those both exercises, the in-run speed is different from the actual throwing. So it should be so that the rhythm and the speed should have the same rhythm as in an actual javelin throw. Eli se hiljaisimmillään tämä vauhti tulisi olla semmoinen, että pääset sen tukijalan yli sen heiton perään. Eli sitten pitää ottaa pikkusen pitempi vauhti, vaikka niin kuin lähtee vähän kiihtyä. With the smallest speed, even though you have so much speed, you should always have to get over the front leg.
Jos on kysymyksiä, niin voi kysyä. Any questions so far? Just let it hear. Edelleen tuossa Mikko niin tahtoo jää sinne paikalle, mutta se on varmaan hänellä tapa ollut tai hänen valmentajansa Tapio Korjuksen opettanut. Should be so a bit more movement forward in the throwing. Stops a bit too much. Tapio should do something about it, Mikko. Tämä on vielä pari heittoa tästä. Koulukuntaeroja Suomessa. Sitten voi niinku käyttää apuvälineitä, jos ongelmia sillä, että jalat jää niinku peräkkäin näitä heittoviivoja. Pystyy sillä kontrolloimaan, että toinen ja toiselle puolelle toinen. Sometimes it's useful to use some devices, for example, the lines and something to control where the legs are while throwing, if you have problems. Just vähän korjasin käden asuntoa, koska myöskin se liikkuminen eteenpäin on helpompi tehdä, jos ei tarvitse mennä ihan selkä edellä. Yeah, just correct it slightly the position of the hand because the moving forward is easier that way. No niin, nyt ruvetaan keihällä tekemään hurjia saavutuksia siitä. Now we move to jabs. Tämä on muutamalla askelilla ihan samalla tavalla, mihin jäi se kuulalla heitto. Samanlainen muutos. Edelleen tahtoo herkästi kääntyä tämä. Pysyvät tässä. Slightly open the hip forward a bit too much. Lauralla oli kuula heitossa ihan hyvin jalat toiminut tässä sama homma, eli hypy-aikana kääntyy suoraan. Laura could do it correctly with the shot, but the jab there was a hip turning forward under the step over stride. Se on aika monta tyyliä käyttää lantiota. There are many ways to use the hip. Seems to be many ways to how to use the hip. Eli minä tein aikoinaan sitten Backley ja Turkilseni. I used to do it the same way as Backley and Turkilsen. Meidän polvikulma oli hyvin niin pieni vai iso. We have a very high knee angles. Knee was quite straight. Tultiin niin täältä ylhäältä. Tässä oli meidän heitto. Try to stay up whole the delivery phase. Sitten on, en tiedä pääsekö semmoisen asettamiseen, mutta Zelensny ne muut käytti tätä. As you know, the other throwers like Zelensny who were much slower. Joo. Pyrkii tällä. Mutta kaikilla on kuitenkin se idea, että päästään se törmäys vaikutus tuohon tukijalkaan ja siitä yli, ettei jää siihen niin kuin näin. Yeah.
But basically, the basic idea is everybody's having the braking forces from the ground and step it over, not to rotate, but step it over. Get the energy from there. Seuraava. Kiitos. Aika hyvä. Pretty good. Seuraava. Niin heittoharjoittelussa minun mielestä niin näistä aika nopeasti siirrytään sitten niin täysvauhtisiin aina, tai lähelle edes sitä. I think it's pretty good to move pretty fast to the full approach, full and run approach in throwing. Koska keihäitossa on tärkeää kuitenkin se, että ensinnäkin se, se on niin aika yksinkertaisesti. Paljon heität niin paikaltaan keihästä, heität vaikka 65 metriä paikaltaan ja paljon sinä saat niin vauhtia siihen, niin sinun tulos on sitten se juoksemalla niin sillä vauhdinotolla. Monta metriä sekunnissa tulee vauhdinotolla, niin tulee siihen paikalta tulokseen. So you mean? Suomessa vähän kieliongelmia. Eli jos paikaltaan heitto on 60 metriä. You have a standing throw in 60 meters, yeah. Joo. Niin tulokseen tulee lisää sen, minkä sinä otat niin vauhdinotolla. Eli jos vaikka tulovauhti on heittohetkellä 4 metriä sekunnissa, niin se tulee siihen lisää. Eli noin 80 metriä lentää sitten. So if you just increase the in-run speed, you get more distance to the throw. That's how it goes. Yes. Easy. Menikö se kihumiehet ihan oikein? Aika hyvä, mutta Mikko, huomasitko niin sinun lähtöasento on heti niin näin lähet vähän pikkusen niin tätä ylemmäksi. Leaning a bit too much backwards. Heittokin lähtee. So the throwing goes up too much. Myöskin näitä viivoja sitten ulkona kun heitetään. Jos on taipumusta heittää niin vasempaan sektoriin tai voi olla, että menee ohi sektorin tai oikeeseen. If you have tendency to throw to the left side of the sector or to the right, then you can use the lines. Vauhdinotossa niin kannattaa sitten siirtyä niin käyttämään vähän itselle sitä pelivaraa. You have some reserve space by doing the in-run, not straight, but to the left or to the right, depending where the throw opens. Ja monesti on myöskin niin heittopaikka kuluneempi tästä keskeltä. It's often so that it's worn in the middle, but there are good places on the side. Vähän pari askelta lisää. Varmaan huomasitte, että edelleenkin se tahtoo hypy aikana kääntää. Jaloilla. It's the same problem, slightly turning too much hip to the forward. Seuraava. Vähän sama, en tiedä, onko kyynärpää kipeä. Just in that there's
pain in the elbow? Is there? Joo. Kuka näitä on valmentanut, mutta kaikilla on vähän samaa vikaa. I don't know who's coaching these throwers. All have the same defects. Koska se vaikuttaa oikeasti tähän tukijalan käyttöön. Lonkkaluu. Se tuli se lukittu sitten se vähän. Näin, niin ei se millään kestä. Se antaa täältä pelissä. The correct position of the hip has to be correct, otherwise you are not able to keep. Slightly better. Yleensäkin katse on myöskin hyvin tärkeä sen heiton. While you're watching, while you're throwing. Jos katsot suoraan niin sivulle, if you could look straight, niin heiton aikana sitten kuitenkin se menee tänne ja tämä pää vie helposti niin heittoa tuonne sivulle. Yeah, if it turn your head while you're delivering it, pulls your throw to the left easily. Elikkä jonkunnäköinen tähtäyspiste olisi hyvä olla. So you must have an aiming point where you're hitting. Kyllä. Joo. Mikko yrittää heittää tuon valkoisen pisteeseen vähän matalammaksi taas kehon painopisteen. Mikko is trying to make you lower throw to the position, to the target. Mä luulen, että nämä heitot riittää tässä. Jos on kysymyksiä, niin yleisesti ottaen näille kolmelle, niin tätä käyttöä pitää harjoitella.